tuomaristo päättää sitten voittajan, jos mennään täysi aika. Siis 20 minuuttia tarjolla kamppailua ja sanotaan näin, että Hapulahdilla ikää 20 ja Rekulla 35. Eli Rekulla on ollut mopokortti siinä vaiheessa, kun Hapulahti on syntynyt. Otteluaikaa on mennyt 2 minuuttia, eli 18 on jäljellä tätä välierämatseja ja toinen näistä veljistä sitten kömpii tuonne finaaliin. Otteluaika on mennyt 4 minuuttia, 16 jäljellä. Näinhän se vaan käy. Siellä vanha sotaratsi kantaa yhtymä. Voitto on vilkkalukolla Greger Forsell ja tämä turnauksen finaaliin siitä.